pelittoja Sami sun, niin tässä on sulla pieni tehtävä edessä, pääset vähän piparia koristelemaan samalla kun kuulee kysymyksiä, niin lähdetään liikenteeseen, niin mitkä asiat saa sut joulumielelle? No, perhe ja läheiset ja joulukinkku totta kai. No niin. No miten sä yleensä pidät jouluaattoa? Anteeksi, mitä? Miten pidät jouluaattoa? Ihan perinteisesti perheen ja mummo ja papan kanssa. Joo. Onko teillä mitään niin kuin joulu tämmöisiä niin kuin aato tämmöisiä tai ohjelmaa meiltä sitten ihan niin kuin saman kaavan mukaan vai onko vähän niin kuin aina miten no, sattuu No oikeastaan menemään? Ainoa sellainen perinne on, että syödään kimpassa. Joo. No, mikä sitten on jouluruokaa sun suurta herkkua? Kinkku tuli ainakin äsken mainittua. No kinkku totta kai ja sitten lohi. Jees. Onko sulla jotain inhokkiruokaa siellä jouluruokapöydässä, mitä ei tule löytymään lautaselta? No, sanotaanko nyt, että vaikka jonkinnäköiset laatikot, en ole niitten suuri fan. Joo. Sitten jos pystyt tässä jouluaatossa vielä, niin katsotko jouluaatolla joulupukin kuumaa linjaa? En kata. No entäs illalla sitten iltahan päättyy ihan Samu Sirhan joulutervehykseen, niin onko sekään ollut koskaan listalla? Ei ole. No miten sitten, onko lahjan antaminen vai saaminen mukavampaa? Pakko sanoa, että saaminen, koska on niin huono ostaa lahjoja toisille. Okei. No mikä on sun ikimustasi joululahja? Varmaan jonkinnäköiset jääkiekkovarusteet nuoremmalle. Okei. No, mitäs tänä vuonna toivot joululahjaksi? Rauha ja rakkautta. Okei. No tästä kysyy tämmönenkin, että ootko ollut tänä vuonna kiltti? Totta kai. Uskotko joulupukkiin? En usko enää. Nyt voit lähettää jouluterveisiä, kun katsotaan, että sun valmis pipari tuossa ilmeisesti on. Niin. Joo, tässä on itse taiteilema tällainen oman näköinen pipari. Ja, oho. Joo, hyvää jouluodotusta kaikille ja tervetuloa hallille katsomaan hyvää jääkiekkoa.